Hyvinkään valoittelusurma oli 21. marraskuuta 1998 Hyvinkäällä tapahtunut rikostapaus. Tapauksen päätekijä sanoi olevansa satanisti ja hänen asunnostaan löydettiin satanismiin liittyviä esineitä. Päätekijä murhassa oli Jarno Sebastian Elk. Hänet oli tuomittu jo aiemmin muista rikoksista. Ennen murhaa hän oli myös tappanut oman koiransa lyömällä sitä saksilla ja metalliputkella. Tämä näyttää viittaavan siihen, että koiran tappaminen oli jonkinlainen testi. Jarnon asunnolta löytyy myös paljon satanismiin viittaavia esineitä. Marraskuussa 1998 poliisi löysi 23-vuotiaan Uudeltamaalta kotoisin olevan miehen jalan kapulan kaatopaikalta Hyvinkäällä ja aloitti tutkinnan. Oikeuslääkäri pystyi määrittelemään, että jalka oli leikattu irti 2 tai 3 päivää aiemmin eli edeltäneenä viikonloppuna. Kaatopaikalta yritettiin etsiä lisää todisteita. Etsinnät kestivät viikkoja. Roskien seasta löytyi noin 20 sentin palanen keskivartaloa, jossa oli mukana maksaa. Tutkintaryhmässä pääteltiin, että vainaja oli eläessään ollut tukitoimenpiteiden kohteena. Poliisi aloitti kyselyt, löytyisikö joku, jolta on jäänyt äskettäin avustuksia nostamatta. Lopulta kyselyt tuottivat tulosta. Tuolloin 23-vuotias Jarno Elk, 20-vuotias Mika Christian Riska, 17-vuotias Terhi Tervas Honka ja 16-vuotias keravalainen poika olivat kaikki epäiltyjä. Poliisille selvisi piakkoin tapahtumien kulku. Epäilyt olivat juoneet yhdessä kiljua järvenpääläisessä asunnossa. Tämän jälkeen seurue siirtyi helluntaiseurakunnan ylläpitämään nuorisolle suunnattuun T-tupaan. Surmantekijät sekä mukaan liittynyt uhri lähtivät junalla myöhemmin Hyvinkäälle. Koko seurue menivät Hyvinkäällä Torikadulle kerrostaloon, jossa murhaajat kiduttivat ja tappoivat uhrinsa. Uhrin ruumis silvottiin ja sen kanssa suoritettiin saatanallisia rituaaleja. Lopulta uhri tukehdutettiin ilmastointiteipillä. Valoitteluvaiheessa ryhmän 16-vuotias jäsen oli jo paennut paikalta. Elke ja Tervas Honka päättivät viedä ruumiin osat roskakoriin. Tervas Honka kertoi Alibille antamassaan haastattelussa, että kaikki olivat olleet erittäin humalassa ja uhri oli alkanut möykätä, jonka jälkeen muut sitoivat hänet ilmastointiteipillä. Hän tukehtui muiden ajattelemattomuuden vuoksi, koska he olivat humalassa. Tervas Honka myönsi pilkkomisen, mutta kiisti kannibalismin. Hän sanoi, että se oli kuolemantuottamus eikä murha, eikä sillä ollut mitään tekemistä saatanan palvonnan kanssa. Oikeudessa 16-vuotiasta ryhmän jäsentä syytettiin törkeästä pahoinpitelystä ja Elkiä ja 2 muuta ryhmän jäsentä syytettiin murhasta. Elkiä syytettiin myös erikseen eläinrääkkäyksestä. Oikeus käsitteli asiaa suljettujen ovien takana Elkin ja Tervas Hongan edustajien pyynnöstä. Hyvinkään käräjäoikeus tuomitsi Elkin murhasta elinkautiseen 11. elokuuta 1999. Tervas Honka tuomittiin nuorena henkilönä tehdystä murhasta 8,5 vuoden vankeuteen. Mikan murhasyyte hylättiin ja hänet tuomittiin törkeästä pahoinpitelystä 2 vuodeksi vankeuteen. 16-vuotias poika vapautettiin syytteistä, sillä hän oli toiminut Elkin painostuksen alaisena. Elke ja Tervas Honka valittivat tuomioistaan. Oikeus ei muuttanut tuomioita. Terhi Tervas Honka vapautui vankilasta vuonna 2003 ja vaihtoi sukunimensä Tukioksi. Tukio tappoi vuonna 2007 Vaajakoskella 47-vuotiaan miehen lyömällä häntä vesurilla niskaan. Jyväskylän käräjäoikeus tuomitsi Tukion 9 vuoden vankeuteen taposta ja törkeästä pahoinpitelystä.